Nice. Hyvää huomenta. Kello on kohta sen verran, että aurinko nousee. Ja mä ajattelin mennä kuvaamaan Turun linnalle auringon nousua. Joten tervetuloa näkemään, miltä auringon nousu Turun linnalla näette. Aloitetaan vaikka drone montakella. 3, 2, 1, nyt. Hyvää kamaa tuli. Tosiaan huomenta vain. Täällä ollaan Linnan puistossa. Tuli vähän auringon nousukuvia ottamaan. Tuli hyvää kamaa dronella. Mut joo, mä en oo siis ikinä ollut näin innoissani tulevasta vuodesta, koska tää on mun ensimmäinen vuosi päätoimisena yrittäjänä, valo- ja videokuvausyrittäjänä. Ja mä oon todella innoissani siitä. Vähän kuumottaa myös, mitä tästä tulee, ja stressaa, mutta sitä stressiäkin lievittää paljolti se, että mä hain viime vuoden lopulla starttirahaa ja sain sitä starttirahaa, eli mä saan nyt tukea ainakin seuraavat 6 kuukautta. Ja se tuki ei se ole mikään isoin tuki, mutta se on mulle tarpeeksi iso tuki, että mä saan maksettua sillä kaiken pakollisen. Eli periaatteessa mun ei tarvitse niinku stressata nyt 6 kuukauteen silleen mitenkään super paljoa. Ja mulla on nyt rauhassa aika hankkia asiakkaita. Eli jos oot turkulainen bisnesomistaja tai muuta, niin palkkaa minut teille töihin. Tai siis tilaa minut teille töihin. Mut joo, mä oon todella innoissani tästä vuodesta. Ja mulla on myös paljon muutakin, mitä mä haluan tältä vuodelta. Mut täällä alkaa tulee niin kylmä, että mä lähden kyllä nyt käppäilemään niin vähän kotia kohti. Niin jatketaan siinä. Mä kerään kamat ja joo, kohta. Kahvikin hoettu. Ja sit mä kaivan puhelimesta, että mitäs mun pitikään teille kertoa. Sen lisäksi, että tosiaankin ensimmäinen vuosi päätoimisena yrittäjänä alkaa nyt, niin paljon muutakin odotan tältä vuodelta. Muun muassa uusia tuttavuuksia, etenkin Turusta. Viime vuoden lopulla kun muutti tänne, niin ei mitenkään hirveästi ollut aikaa muuhun kuin oman elämän rakentamiseen. Ei ehkä rakentamiseen, mutta sopeutumiseen lyhyesti. Siihen meni paljon aikaa ja ylipäätään, että tajus vähän, että mitä kaikkea pitää tehdä ja että saisin arjen rullaamaan. Mä muutin lokakuun alussa, niin siinä ei ollut hirveästi aikaa edes. Niin
ehdottomasti uusia tuttavuuksia toivon tänä vuonna löytää ja aion siihen myös itse panostaa. En oleta, että ihmiset tulee mun luo. Mut joo, ehdottomasti siihen myös sitten mä aloin taas meditoimaan ja siitä mä oon ylpeä ja innoissani taas, koska mä meditoin paljon lukioaikana ja mä koin sen tosi hyödylliseksi. Siellä loppu kahvitauko. Koin sen hyödylliseksi ja mä haluan sen aloittaa nyt taas. Mä lukion jälkeen tein semmoisen vuoden mittaisen kokeilun, tai ei kokeilun, vaan siis semmoisen, että meditoin joka päivä. Mutta sitten sen jälkeen taas se jäi, niin nyt mä yritän tällä kertaa saada sen elämän mittaiseksi tavaksi. Mut joo, on vähän stressannut ja sit ollut vaan silleen niinku keskittymisvaikeuksia, niin niihin etenkin haluaisin saada apua siitä meditoinnista ja siihen mä ainakin sain silloin lukioaikana, niin sen takia mä sitä myös koitan nyt. Tossa siis jossain tässä yläkerrasta naapurissa jossain, en osaa paikantaa, mutta tehdään remonttia. Ja luonnollisesti mun 2024 vuosi tulee vaatimaan myös asiakashankintaa. Ja tuolla rappukäytävässä on heidän firman yhteystiedot. Niin mä ajattelin nyt soittaa sinne ja kysyä, että tarviiko he valokuvia tai videota. Niin katsotaan, miten se menee. Ei vastaa. Ei vastaa. Katsotaan löytyisikö nettisivuilta puhelinnumeroja. Nettisivuilta löytyy toimitusjohtajan puhelinnumero, niin koetaan soittaa sillä. Haakalan Petteri, moro. Kuule, semmosella asialla lähdin soittelemaan. Mä asun tässä Linnankadulla ja te teette tässä jossain tällä hetkellä hommia, niin ihan kuule semmosella asialla soittelen, että mä oon siis valo- ja videokuvaaja ja ajattelin kysyä sitä, että onko teillä tarvetta valokuvalle tai videokuvauspalvelulle? Ei tällä hetkellä. Jossain kohtaa mietittiin semmoista pientä juttua, että meillä on nyt semmoinen, aika on vähän heikokko. Joo. Heikokko, että kyllä meillä oli tuossa, kun kuvattiin noita, on ollut, mutta tällä hetkellä ei ole tarvetta. Okei. Laita mulle kuitenkin, jos sulla on sähköpostia, Joo. niin, kun mulla on vaihtunut toi mainostoimisto, ketä meidän hommi hoitaa, niin on vaihtunut, ja se aikaisemmin tuli sitä kautta, niin Joo. ei ole kyllä sitten ketään ainakaan, että jos tuossa keväällä, kesällä vähän freesata jotain, niin Ehdottomasti. muuta. Joo, mä laittelen sulle sähköpostiin. Mä nappaan se sitten ja pistän tuonne Joo, arkistoon sen. selvä juttu. No hei, hyvää viikkoa sulle. Kiitos samoin. Yes, moro. Moi. Ei tullut nyt duunia, mutta se puhuu, että varmaan keväällä, kesällä saattaa olla jotain, että ne freesaa jotain, niin kannattaa soittaa. Ikinä ei voi tietää. Näin se homma hoituu. Seuraava asia tulevalle vuodelle. Ehkä haluaisin aloittaa pelaamaan futista taas jossain harrastejoukkueessa, mutta sitäkin on tullut pelattua nuorempana ja viime aikoina seurattua tosi paljon ja se on ollut kauan aikaa mielenkiinnon kohteena, niin olisi kiva päästä johonkin semmoiseen höntsäseuraan vähän pelailee, että olisi muutakin sitten arjessa. Ja siellä sitten helposti tutustuisi myös ihmisiin, että jos joku tietää Turusta jotain hyviä harrastejoukkueita, niin kommentoi tai jotain, laita viestiä mulle. Mut joo, futista olisi siistiä alkaa harrastaa täällä. Sitten ehdottomasti myös ihan omaa sisällöntuotantoa tänne YouTubeen puolelle ja sitten varmasti TikTokiin. Siitä meditoinnistakin mä aion tehdä TikTok-videoita. Jos se kiinnostaa, niin suunnatkaa sinne, löytyn sieltä nimellä @PetriHaakala_. Mutta siis sisällöntuotantoa Instagramiin, TikTokiin, mahdollisesti blogeja myös kirjoittaisin nettisivuilleni ja sitten ihan tänne YouTubeen. Niin siinä on ainakin niinku tommosia pääpointteja tai päätavoitteita ehkä mun vuodelle 2024 ja odotan kyllä siis tosi innolla, mitä kaikkea tulee
Joo. Tervetuloa seuraamaan mun vuotta 2024.